Mä oon Selma Seppo ja Kauppakadun APRON projektipäällikkö 2019. Kauppakadun APRO on opiskelijatapahtuma, noin 8000 henkeä on täällä. Ja ideana on kiertää ravintoloita ja sen jälkeen mennään paviljonkin yhteisjatkoille. Tänä vuonna uudistettiin lähtöaluetta, siirrettiin se sijainti tuolta kampukselta niin tähän Lutakon satama-aukiolle. Ja sen lisäksi niin muokattiin vähän lähtöaluetta monipuolisemmaksi. Livet on ollut tosi hyvin läsnä meidän tapahtumassa ja antanut meille vinkkejä. Sen lisäksi lipunmyynti on sujunut hyvin, että meillä on ainakin monimutkaiset keinot myydä lippuja monissa erissä, niin se on toiminut. Voin suositella, että onnistuu hyvin yhteistyö.